Kaakua. Katsotaan ekaks lähtönopea. Taas on Pirkka Tarrakin siinä. Tuleeks sä tän katsomaan vai oleks sä krono edes? Vittu. Oho. 90 metriä. Ei laske. Joo, 90. Joo. Sitten katsotaan se tulinopeus. 220! Mitä hittua? Voi ei pitää paikkaas kyllä. Vai voiko se pitää? Ei voi pitää. Mut sekään ei pidä paikkaa. Ei. Se ei laske kaikki. Se ei syötä varmaan he kaikki kuteen. Ei, kyllä se syöttää. Joo. Kyllä nyt ei mun tyhjää. Ei toi... Mä en pysty tähtäämään tätä vegoa. Yksi kuti, mut... Kyllä se kaikki syöttää. Kunnon sarja sinne. No niin näin. Kunnon sarja. Terisee kun vibraattori saa tähän koveen. Nyt se tästä päälle ja... Ollaan uudestaan. Yksi kuti. Mitä vittua? Ei se kerke laskea. Kula Se lentää. vaan pysy laskussa mukaan. Ei se ei kysy. Ei, se on niin Mut kyllä, super nopea. kyllä se jokaisen ampuu kun... Vittu mikä minikani. Aika hyvin kantaakin kyllä. Joo. Koot lähtee männät hampaa. Toi on kyllä se talon tyhjentäjä. Jossain sampusarjassa. Niin.